Eli nyt ollaan tässä risteyksessä ja Vahterjärvi 3,5 kilometriä sinne päin. Katsotaan päästäänkö me sieltä sitten Lortikasta. Kuulemma siellä on kovat tulvat päältä, että joutuiko riisumaan vaelluskengät ja kahlailemaan, mutta sen näkee sitten. Jopa siinä on mennyt puutenuri poluilitte justi. Lunta vielä riittää tällä polulla. Mutta hyvä tässä on kulkea. Tässä liukastaa oikein. Mutta vielä hyvä. Ja nyt vaelluskengän kärki vähän kastuu. Tää on hieno tää rantapolku. Järvi on vasemmalla ja mennään tätä ihan järvirantaa myöten. Siinäkin näkyy olevan pieni saari tuossa. Mitä? Pieni saari tuossa. Haastavaksi muuttu polku tässä. Juurakkoja ja liukasta. Varovasti mennä. Taitaa olla ihan parhaimpia tämä reittiosuus täällä. Tämä reittiosuus taitaa olla ihan parhaimpia täällä. No, kyllä tämä on mun mielestä hieno. Parhaimpia, no parhaimpia tai hienompia, upeimpia. Tässä on tämä järvi koko ajan. Tää se heikkoa tuo jää on. Komea maisema tässä.
taas kiivetään vähän tänne ylemmäksi. Ylös ja sitten taas alas. Jyrkkää ja liukasta. Sauvat kyllä auttaa asiaa. Mulla ei ole kuin kamera. Siitä ei ole paljon hyötyä tässä kiipeämisessä. Komea näköistä maasta. Ei ole tasasta. Vaan ei tässä paljon lunta enää tässä kohdalla. Sentin verran. Sentin verran uutta lunta. Tänne ei ole kerkiä sulamaan, kun täällä on varjosta. Itsekseni hypätä. Niin. Sanoin tuossa ykkösvaeltajalle, että varo, siinä on puro, mutta se oli mennyt ylitteen jo. Se voi pettää tuosta. Sitten syvää siinä on, mutta kenkäkasta. Nousu voittoiseen maastoon. No, siinä on vanha kelottunut mänty. Tää pikkusen hengästä. Ei paljon, mutta vähän aavistus. Nauha auki. Täytyy sit ottaa kengän nauha. Jatkamme matkaa. Älyttömän liukset tässä on kyllä. Mennään pian nokalle. Se on tarkkana. Se on se mahtava, kun tänään tuo aurinko tosiaan tulee paistaa. Se on paistanut koko ajan. Liivittämättä taivaalta. Paitsi että täällä on tietysti täällä ihan joka paikkaan se säteitään löydä. Mutta tässä oli mahtava kivi. Iso rytkäles. Melkomoinen siirtolohkari. Häh? En mä tallennan tällä. Täällä tulee niin surkea tallennus tällä karmalla, kun se peittää tuon yhden mikrofonin. Sitten kuuluu kuin kaivosta. Tiedänkö ne
ihan piruuttaan GoProlla tehnyt tämmösen, että saavat myytyä uuden mallin vuoden päästä, missä on mikrofoniliitäntä. Mä vähän luulen niin. Ja kyllä sen tällä lailla mennään ihan hyvin. Tässä tulee hyvä ääni tässä. Tämä on pieni mikrofoni tuossa. Haastava. On tämä osuus kyllä. Eihän tuossa alakuun ollut tuolle laavulle, mutta tuolla laavun jälkeen. Mutta hieno reitti tämä. Kyllä tässä saa jalat kyytti, takareidet ja menee ylös ja alas. Siinä on sen näköistä vettä, että tosta voisi ottaa kahvipannu. Kahvipannuja keitellä, mutta ei tarvii nyt. Teet ja kahvit on juotu. No ihan kirkkaan näköistä vettä. Puhasta vettä. Tuommoisesta mennään yli vähän kevyestä. Noin kapeasta puroista, mutta sitten kun vähän alkaa leveyttä, niin tämä onkin eri juttu. Nämä ykkösvaeltoja painaa ja tuolla. Selkä vaan näkyy. Mä jään aina tonne kuvailemaan kaikenlaista mielenkiintoista. Jos mä olisinkin yksin reisussa, niin mullahan kestäisi pitkään tämä kierros. Ei kyllä uskoisi, että mennään toukokuun puolta. Monta sen verran. Nyt rupesi tulemaan hiki. Sen verran tätä nousua tässä. Alkaa hikuilla. Puron jälkeen taas matkaa. Ja nousua heti on.
Noustaan korkealle. Okei, rupeaa puuskuttamaan. Ja siinä oli kello. Mahtava kello. Lakko aika pieni. Tää järvi näkyy tuolla. Ei tahdo tossa pitää enää tässä lumella. Oikein hiki valuu kunnolla poskia pitkin. Aina vaan nousta. Onko tämä se korkein kohta? Siellä kävin siellä. Tultiin Huhtala parkkipaikalla. Sautan. Kävin vessassa siellä. Muutama kelopuu tuossa. Tämmösiä ohkaisia. Tämähän on paha reitti, jos tässä olisi oikein niin kuin jäinen polku, niin tämä olisi paha kulkea. Täten tämä vaan tämmöistä uutta lunta tässä sentin verran. Vaikka liukas onkin. No hyvä, nyt rupeaa tarkenemaan. Ei vitti vähentää vaatteitakaan. Ei vitti vaatteitakaan vähentää tuossa. Tipo voisi ottaa pois. Hetkeksi ainakin. Pipon otan hetkeksi pois, niin viilentyy. Äkkiä viilentyy, kun pää haihduttaa lämpöä. Kyllä on ollut hieno retkipäivä tähän mennessä. Tai hieno retkipäivä on ollut tähän mennessä. Tää nyt kovin paha tää lumikaat tässä. Se on tässä tietenkin ylöspäin kun menneen. Jalka kuopii joskus. Ja näillä mennään. Tuuli rupes käymään. Se kyllä viilentää heti keliä. No vähän. Ei kyllä hirveästi. Tämä on aika hyvä pito näissäkin. Niistäkään ei koskaan tiedä, ennen kuin testaa, että pitää sinne vai missä ne pitää. Toiset pitää paremmin ja toiset huonot. No ei näkyy. Siinäkin joku lampi tuossa. Suo vai mikä tuossa? Oikealla puolella. Tää järveltä, tää lammelta näyttää.
Joo, siinä on pato. Majavan pato. Oi saakeli, kun on liukasta. Mä ajattelen tänne tänne pyöräpakkoon. Siinä on majavan pato. Kyllä siinä on kuule metri padottu vettä. Osaa tehdä tämä patosysteemi. Laavu tuossa varmaan lähestyy kohta. Kuhina käy. Hirveä kuhina käy. Se menee ihan kauheeta, kun ne menee touhuamalla. Eikö ne törmäile toisiin? Ei, kyllä ne on ihme, kun ne osaa tuonkin homma. Tämä on moottoritie. Mikä keskittymä tossa? Se on nyt pesäkulma. Tuossa? Niin, siinä. En tiedä, paistaa tällainen päin. Siinä on varmaan jotain saalista. Onko ne pesäaukosta? Ei se puussa kyllä. En tiedä. Eikö kolmista? Tämä on komean näköinen paikka. Kallion selkä ihan sulla. Niin mukavasti aurinko paistettu. Lämmin paikka. Siinä on märkä. Märkää on.